Hyvä, kuuluu. Aloitetaan istunto. No niin, kuuluuko? Aloitetaan istunto. No niin, aloitetaan istunto. Todistaja, tulkaa paikalle. No niin. Ja sitten syytetty, tulkaa paikalle. No niin. Sinä murha. Missä minun puolustajani on? No niin, sinun puolustaja tulee kohta. Aha. No niin, sitten tuo todistaja, tulkaa Todistaja! Siellähän te olette. Olen hieman myöhässä. Joo. Mennäpä täältä No niin. Joo, nämä todisteet ovat täällä nyt. Itse asiassa täällä lukee, että eli ei ole todisteita. Eli ei ole todisteita. Eli syyttäjällä on 2 päivää aikaa hankkia todisteet. Nimenomaan se nyt on täällä. Meillähän sattuu nyt olemaan täällä. Elisa on antanut meille syytteitä, joita uskomme väitetyiksi. Miten niin väitetään? Muun muassa hänen murhayritys. Uskoisiko tuomari tätä todeksi? En voi uskoa tätä. Miksi on vähän heittää? Se oma lapsi. Kuninkaan murha on täällä myös väitettynä. Se oli onnettomuus. Patruuna tehdään räjähdys. Sitten on kuninkaan neuvonantajan vapautusyritys. No niin, ja sitten eihän hän tietenkään ole vapauttanut. Sitten on, kun taas vastapuoli sanoo, että hän ei ole murhannut tytärtään, hän ei murhaisi tytärtään. Ja kuninkaan murhassa ei ollut mukana. Myöskään hän ei ole vapauttanut kuninkaan neuvonantajaa ja ei ole kyllä kuninkaan miestäkään tässä murhannut. Tai kuningattaren miestä ja sitten palvelijan murhastakin puhuttiin, mutta älä yritä elää yhtään siellä. No niin, eiköhän tämä jo riitä. Seuraavaksi Elisa, voit tulla. Siellä. Elikkä siis tämä minun äitini, tunnen äitinäni, hän tappoi minun isäni. Onko teillä todisteita? Syytöskaavio voidaan käydä myöhemmin läpi, mutta... Olkaa nyt kiitos hiljaa. Joo. Elikkä minun äitini on murhaaja. Hän tappoi minun isäni ottamalla 1 pultin patruunatehtaan yhdessä tärkeässä kohdassa. Siis hän, mutta miksi hän murhasi minut? Ei sillä mitään väliäkään ole. Mutta että hän saisi vallan. Tämä on aivan ilmiselvää. Voisin tässä huomauttaa, että teillä ei ole valitettavasti. Voimme kaikki nämä syytökset voimme hyväksyä, jos tuotte todisteet, missä on kaikki tehtaan piirutukset ja kaikki mahdolliset kameravideot. Selvä. Yritämme hankkia mahdolliset todisteet 2 päivän kuluessa. Oliko täällä joku juttu? Joo, meillähän oli tässä tietenkin kaikkien nyt läsnä kuullessa ja paikalla ollessa. Meillä on tässä, jos tiedät, onpas meillä nyt hankala saada nämä syytöspaperit auki. Eikö ne vaan repiä siitä kivasti? Ei nyt pysty valitettavasti. No, se on nyt vähän jumissa. Mutta, no niin, saatiinhan ne vähän repesi. Eli siis täällä meillä on, kuten kaikki voivat nähdä, meillä on syytöskaaviot. Ja kaavioiden mukaan voisimme luultavasti todeta, että asiahan on niin, että kuningattar tässä on ylempäin, koska kukaan ei usko näitä, kun taas Elisa on ihan valehtelevassa asemassa tässä, että siinä on... Minä en ole murhaaja. Olet sinä hiljaa! Emme uskokaan siihen, mikäli... Ja nyt saadaksemme nämä todistehommat.
Minä en ole murhaaja. Missä minun puolustajani on? Minulla on asianajajan oikeus. Puolustaja on tulossa. Jos te nyt voisitte allekirjoittaa nimenne. Eli tässä lukee, että täytyy... Ole nyt hiljaa siellä! Olen nyt hiljaa. Kuuntele tämän nyt ensin. Täällä lukee, täytyy olla selkeät todisteet. 2 päivää aikaa hankkia kaikki todisteet. Jos todisteita ei saada sovitun ajan sisällä, syytteet vapautuu. Tämä on nimenomaan juuri se tilanne, mikä meillä... No niin. Sieltä tulee... Saisinko puheenvuoron? Sieltä vaan. Siis tämähän menee niin, minä asianajajani kanssa juttelen. Eikä tässä, mikäli minut todetaan syylliseksi, joka on ihan totta. Mitä? Minusta tulee kuningatar, mikäli minut todetaan syylliseksi, joka on nyt todella Kyllä. tapahtunut. Kyllä. Minä olen kuningatar muuten. Kyllä. Uos tuolla ove. No niin, tuomari lähti nyt hetkestä tauolle, niin minä varmaan nyt tästä hoidan tämän loppu. No niin, elikkä siis tuomari lähti pienelle tauolle, pidämme itsekin pienen tauon. Elikkä nyt tuomari lähti tauolle, joten pieni tauko. Joo, nyt voitaisiin tässä käydä läpi näitä. Ne ei ole sinun. Minä nyt käytän niitä hetkiä, kun minä tarvitsen. Halo?